Ei tippu se tytö. No otin. Oi pikkunen. Jos se lähtee hirmuneen. Niin. Oi kun sinulla on asia. Niin, nyrkkikin meni. Joo. Joo, korkea ääni sinulla. On tosi korkea ääni. On. Niin, nyrkki taas meni sun. Maistuuko hyvältä? Semmoselta maistuu. Voi pikkarainen. Mitäs mä haluat miettiä? Mitä näkyy? Joo. Vai tämmöstä? Oi pikku, kuulostaa pinnistämiseltä. Niin kuin sinä ihan vaan kerrot tälle kovalla äänellä. Vois. Oi. Pikkarainen. Täällä on maha. Maha.